Tänään tosiaan meidän on ollut aika tylsä ja tehdään vaan maasta käsin pienen maastolenkin. Mulla on harjapaksi mukana ja Tari laittaa tahvoa vähän tuossa laitumella vaan kuntoon. Huomenna on sitten luvassa maastoilua siskon kanssa, mikä on ihan mukavaa. Sieltä tahvo tulee juosta vastaan. Oliko ikävä? Siellä on murre. Siellä on sitten, tuolta tultiin. Tuolta. No niin, nyt mennään tahvon kanssa tästä. Sieltä tulee tahvo. Noin. Xena on jo aivan, että ei saa lähteä. Nyt ei tahvo vielä hirnu. Xena mukaan. Noin, tässä ollaan peltotiellä. On hieman vihreämpää kuin silloin, kun viimeksi tästä ollaan menty. Me ollaan maastoltu oikeastaan ihan oikeassa maastossa tiellä moneen viikkoon. Ja tahvo on aivan tuossa, kun tässä peltotien vieressä oli noin lämpöiset, niin se ei olisi halunnut jättää niitä. Niin tahvoparka. Aivan kakkahousussa. En tiedä, miten me huomenna päästään tästä ihan selästä käsin. Vai päästäänkö ollenkaan, kun se on muutenkin ollut hankaluuksia päästä tänne ja tästä eteenpäin. Niin. No, se jääköön sitten huomiseksi nähtäväksi. No, nyt ollaan menty ehkä olisikohan vähän yli kilsa tai jotain. Tahvo tuolla maattelee perässä. Näkyykö? Mä näen mitään. Tää on mukavasti lanattu taas tää tie. Täällä ei varmaan voi mennä kuin käyntiä. Jälleen kerran. No. Tässä sitten muuta. Mitä? No. Oot niin vähän lähellä. Hei, ei saa töniä. Tahvo, sinä olet vähän lähellä. Hei! No niin, nyt mennään toiseen suuntaan. Mennään suoraan laitumelle. Ei käydä tällä kertaa tallilla. Täällä on kuuma. Ja ötökät syö tahvon ja minut hengiltä. Ja tämä on todellakin nyt tie vähän tämmönen, että kova ja kivinen. Käytiin vähän tsekkaamassa tätä reittiä, että kun ollaan menty pitkään aikaan, pari viikkoon tai 3 viikon, niin miltä tää nyt näyttää sitten tahvon kanssa, kun huomenna tullaan maastoilemaan. Siellä näkyy talli. Tuolla. Tahvo vähän reipastui. Ei saa töniä. Haluatko nähdä, mitä kamerassa tapahtuu? Täällä sitä mennään. Kuuma on edelleen. Kohta tulee risteys ja sitten ei ole enää pitkä takaa. Hei, hätä. Tahvo mennään, että laitumella ei varmasti ole kukaan. Noin, ja
Ja siinä on Tahvo tyytyväisesti takaisin laitumella. Otti vähän turpaankin aurinkorasvaa. Eilen unohtui laittaa toi turpaverkko. Kun eilen oli vähän sellaista pilvistä ja ei ollut niin kuuma. Sitten täksi päiväksi oli luvattu sadetta. Niin ehkä se jäi sillä puolivahingossa pois. Tänään kyllä tuli mieleen, että kun olikin niin lämmin, onkin vähän kylmä tuuli, että palaako se turpa vai ei, mutta ei onneksi vielä ollut ehtinyt. Niin Tahvaa, ei pala turpa. Tuossa olisi toi mettä. Siinä ihan lähellä on se Virkiäntie, mutta olisi kiva, kun siitä menisi joku polku. Ei tarvitsisi mennä tuolta ison tien kautta. Menekään Tahvo. Ei taida mennä Piehtaroimaan. Siellä on murrepappa. Papparainen. Tahvo näyttää vaan peffaansa.